No niin, nyt on päästy alku asfalttipätkästä ohi ja suuntana Hanko. Ja sieltä toista reittiä takaisin. Eli 250 kilsaa tarkoitus ajaa ja sitten kohtuu reippaasti saman vuorokauden puolella tietenkin takaisin. Ehdoton takaraja 16 tuntia. Ja tällä mennään. Kunnon hernerokka sumua. Ei oikein näe mihinkään. Jaha, ja sit pikkuhiljaa näköjään saavutaan Kiskoa. Täällä on tämmönen koskipaikka. Vanha mylly ilmeisesti ollut täällä. No niin, nyt ollaan jossain Kiskoina Fiskarsi välimaastossa. Tarkkaa paikkaa en tiedä, mutta aurinko alkaa mukavasti lämmittämään ja tommosia hienoja järvimaisemminkin alkaa tulemaan. Nyt aletaan ilmeisesti olemaan aika lähellä Fiskarsia, kun alkaa tulla tommosia tutun näköisiä reittimerkkejä. Ei oo pitkä matka sinne siis enää. No joo, ei tosiaan ollut pitkä matka. Mäki alas ja täällä ollaan Fiskarsissa. Näitä tämmösiä kunnon mäkiähän tällä reitillä riittää mukavasti. Onneksi saa pyörästää nappia painamalla jouset lukkoon, niin on vähän mukavampi ajella, kun ei keuloja perään notku. Aika jyrkkä tääkin on, mutta mukavasti se vaan nousee. Näin. Sitten päästäänkin taas laskemaan mäkeen. Jokuhan se saattaa tämäkin paikka tunnistaa. Eli Tammisaaresta keskustasta tultiin ohi ja nyt on sitten suuntana Hanko. Ja ihan hyvää vauhtia on tultu, kun 4 tuntia 86 kilsaa. Et tavoitteessa ainakin ollaan kirkkaasti. No, nyt kun ollaan aika hyvin aikataulussa, niin kuvataan nyt tämmönenkin, että siinä on tommonen, meillä on bunkkerin katolla ja siinä on tähystys tommonen tötterö. Mut sit täällä on kaivettu tämmönen vähän niinku juoksuhauta. Siellä menee tikkaat tossa, mutta ei varmaan ollut sodan aikana nuo tikkaat tuolla, mutta siellä on ampumapiste, todennäköisesti panssaritorjuntatykki ja konekiväri on ollut siellä ja tässä on ollut sitten alapuolella sitten majoituspisteet. Täällä on niiden sisäänkäynti. Tosta pääsee tonne. Se on, taitaa olla vähän veden vallassa. Semmonen. Tässä on aika makea näköinen paikka. Tämmönen niinku suojärvi. Sitten menee vielä tommoseen, mikä se nyt mahtaa olla, joku pato, minkä läpi toi vesi virtaa ja sit siellä on joku vanha voimala, näkyy kohta.
tuolla. Nyt on tämmönen ihan mukava alamäki tässä. Tää laskee vähän niinku lappohjaa siihen ihan reunalle. Tämmöstäkin mahtuu reitille ja ei huolta. Visko Teepak tuottaa edelleen messeviä tuoksuja, joista saa nautiskella tässä matkan varrella. Onneksi vaan hetken aikaa. Nyt ollaan jo aika vahvasti Hangon puolella ja unohtui laittaa kamera päälle, kun tuossa oli sellaista makeita kurvittelupätkää, mitkä varmaan joku tietääkin, ketä on Hangossa ajellut. Niin. No, kuvataan tätä nyt. Tässäkin on nyt tämmöistä mukavaa neulaspolkua ja mukavasti kulkee luksi tämmöiselläkin alustalla. Ja miksei kulkisko, tämmöisiähän se on tehty. Tässähän jonkun ajan päästä ollaankin sitten jo kääntöpaikalla ja tankkauspaikalla. Toivottavasti Viking-motellilta saa tankattua vettä Camelbackia pulloihin. Jees. No niin, nyt on Viking-motellilla käyty tekee juomatankkaus. Yhden kerran todennäköisesti tarvii tällä reissulla juomasäiliöt täyttää, Camelbackia ja 2 pulloa. Nyt lähdetään sitten tuuppaa takaisin kotia päin Saloon toista reittiä pitkin. Ilma on kyllä hieno. Kyllä täällä kelpaa ajella. No niin, katsotaan sitten mitä seuraavaksi löydetään. Sitten päästäänkin legendaariselle Hankopätkälle. Osaan siitä. Tää on kyllä hauska pätkä vetää. Vähän kyllä rupeaa olemaan tiuhaa noita pikkumäntyjä. Vähän ahdasta paikkapaikoin. Sitten jos tässä oikein huolella tuuppaisi menemään, niin kannattaa melkein etusormilla pitää jarrukahvat mahdollisimman eessä, ettei oksat nappaa ja vedä jarruja pohjaan. Mut tänään ei ole semmonen päivä, että vedetään 1000 lasissa, kun tarvitsisi jaksaa vielä kotiinkin ajaa. Se oli semmonen kiva pätkä. No niin. 160 kilsaa tuli täyteen pikkasen alle 8 tunnin. Et ihan hyvin on mennyt. Ilma on mukavan lämmin ja ei kuitenkaan liian kuuma. Ja maisemat on ihan mukavia edelleen. Kunnon maalaismaisematietä. Semmosta. Tenhola on tässä seuraavaksi tähtäimessä, jonne kohta saavutaan.
Nyt saavutaan ihan just Latokartanon koskelle ja tuollahan se koski pauhaa alempana. Kohta pitäisi tulla silta, mistä pääsee yli ja tuolla näkyy jo vanhat myllyrauniot. Siellä se on. Joku perhokalastaakin siellä ja semmonen. Siellä on tuttu puomi edessä. Saavutaan Teijon kansallispuistoon. Ja ajetaan täältä metsäautotietä pitkin Matilledaalia kohti. Katsotaan siellä lisää. No niin, ja nyt on tultu Matilledaaliin. Täällä on tämmöiset hienot pyöräkaistat. Porukkaa on paljon liikkeellä. Siinä on suosittu kyläravintola Terho. Sinne ei kuitenkaan tällä kertaa mennä. Teijolla kun ollaan täällä ja vielä Piikanummella, niin täällä ei voi pitkospuilta välttyä. Ui, suokeli, Poliinotti juureen. Huono ajoitus. Nyt tästä tulee tämmönen kiva juurakkorymypätkä. Tässä on tätä juurta ihan riittävästi. Nyt ei kyllä jaksa enää. Ei jaksa tempoa mitään hirveitä vauhtia. Se oli semmonen. No niin, siellä se Salo näkyy. Ei ole enää pitkä matka. 12 tuntia ja 242 kilometriä. Et hyvin ollaan tavoitteessa ainakin. Hyvin on jalat kestänyt ja pää. Eiköhän tästä ihan hyvä tuu. No niin, nyt on päästy onnellisesti kotiin ja mittari näyttää 250 kilometriä. 12 tuntia 27 minuuttia. Ihan ok vauhtia. Pääsi pitämään 20 vähän reilu. Oli koko reissun keskitunti nopeus. Semmonen.